Tappaitetaan. Niitä ovien läpi saa ampua. Joo. Yeah, näet sun läpi, sä et oo tulos läpi. Yeah, niinku biovägi Perumilla. Yeah, lista tukos mut kiva ku kävit. Yeah, noilla on musta vyöt netin somen näpit. Väkin nää läpi niinku plädi. Yeah, Batmani mulla on valo täti. Äijä kyllä vähän parha. Ja mulla on nimilista vieläkin täpis. Yeah, mut kyl sä tiedät ei silloin Hirvi. väliin. Et oo tulos läpi, et oo fämi. Jokainen värsy niinku Saattaa ehkä vähän ihmetellä, että miten high body baggi joku häti. Yeah, me käytiin tää jo läpi, sä et oo tulos läpi. Tyylit ei oo myynnis. Nää läpi sun bullshit. Tyylit on niin uusi. Ei siis Se on kone-checkin, kaikki supportti. Nyt katsotaan koko... Joo, me tullaan. Sun bullshit, tsekkaa metsi kuosi. Tyylit on niin uusi, tsekkaa metsi kuosi. Edel valo vuosi. Yeah, meillä on melu läpi koko menu. Yeah, paljon melu, itse kehu lemu. Yeah, mulla on nainen ja se on iso jehu. Yeah, jengin vihasena meitä ei pysty peru. Etu perin aina etukenos. Yeah. Nyt on kyllä EU:lleni käytössä. Nallekarhuja. Joo. Jos... ne on kylmittämässä sitä varten, että mä teen niitten kai jotain vähän ekstraa. Niillä. Nyt miljonääreillä. Kyllä. Se on aika upea jengi.